Meille Unari Luusuasta pieneltä firmalta kuin Kotaporo. Eli noita ei pääse mistään muualla maistamaan. Unari Luusuassa on tuolla Inarissa. All right, come on, pick him up. Sitten täältä pääjusta löytyy meidän top 3. Sieltä löytyy uuniperunaa, uunilohta ja poronpaistia. Ja me tulemme tänne päätyyn leikkaamaan teille lihaa. Te ei tarvitse kenenkään vielä tähän aikaa lähteä veitsillä huitomahan. Sitten kun hyppäämme baaritiskille, löytyy ensimmäisestä kulhoista smetana täyte uuniperunalle. Ja sitten löytyy villisienisalaattia. So in the first pot we have some gummies potatoes. There is a potatoes, onions and reindeer sausages. And in the next pot we have more those gummies, famous reindeer sausages. Those goes to us for little firm called Kotaporo. And they have a recipe only for us. So you can't taste those anywhere else. Anteeksi hei.